Me saavuttiin Helsingissä Malmille ja meillä on VM-suomalaisista Kantola Risto. Risto, te teette täällä vähän katutöitä. Me tehdään katutöitä, että meille on annettu tällainen kadun pätkä ja se pitäisi saneerata kokonaisuudessaan ja ennallistaa. Sulla on Liebherrin alla tyylikäs kone ja sulla on tässä sitten toi L5 Navigationin 3D-koneohjausjärjestelmä. Kyllä. Se on ollut vuoden verran, sulla on ollut L5 käytössä. Kyllä joo, että kyllä on tullut tutuksi jollakin osin, että on keksitty hyviä asioita paljon ja ollaan tykätty ja ilmeisesti niitä on tulossa nyt lisääkin. Ja se varmaan se helppokäyttöisyys on yksi, että toi tabletti on aika hyvän kokoinen, se toimii, se reagoi ihan hyvin. Kyllä, ei ole mitään sen suhteen huonoa sanottavaa siitä, että kyllä kehitys kulkee ja täytyy meidän mennä sen mukana. Esitteleksä vähän siinä, mitä me ollaan tekemässä ja miten tämä järjestelmä toimii? No tässä on ihan hyvin yksinkertainen näkymä siitä, että tässä nyt on, näkyy tällaiset sahalaidat, niin tämä on tämä meidän niin sanottu ponttikaivanto täällä. Tämä on tällainen laatikko tehdään ja laatikko tyhjennetään ja laatikko täytetään uusilla osilla. Ja meillä näkyy tässä paalulaatta-aluetta. On paalut ihan erikseen tänne laitettu. Pystytään merkkaamaan kavereille, kun tulevat paaluja lyömään, niin laitetaan sinne merkit koneella. Voidaan ottaa katkaisukorot. Kaikki pystytään näyttämään erikseen kaverille. Nähdään meidän paalulaatan alapohjat. Saadaan yläpinnat. Kaikki saadaan sinne oman maun mukaan. Eli helpottaa työntekoa huomattavasti? Kyllä, juu, ja että vähentää mittamiesten käyntikertoja ihan yhtä lailla. Että kyllähän ne käy täällä katsomassa, mutta me tykätään merkata ensiksi ja sitten kaveri käy vaan tarkastamassa, että pysyttiinkö kartalla ja hienosti ollaan pysytty. Kuinka sitten mallien lataaminen kaikki tällainen, niin onko se kuinka helpoksi tehty? No se on niinkin, että se on yhden painalluksen takana täältä päästää työn tyyppiin. Tästä DXF-tiedostosta valitaan taustamalleja ja korkoja meille tänne, mitä ikinä sitten halutaankaan. Nyt jos ajatellaan, että me halutaan vaikka vanhoja johtoja tonne sekaan lisää sekoittamaan meidän elämää, niin menemme näin ja kohta hetken päästä meillä näkyy täällä. Niin, sinne tuli vanhat kaikki kaapelit, millä me ei tiedolla tehdä juuri tässä kohtaa yhtään mitään, niin me voidaan ottaa ne pois sitten sekoittamasta meidän mieltä. Mutta aika niin kuin nopeasti se lataa ne ja useita niin kuin tasoja kerralla pystyy pitämään päällekkäin. Kyllä, se on just se hienous. Tämä on nyt sellainen työkohde, että tässä ei pysty niin kuin ihan samalla. No toki tuossa näkyy kuitubetonilaattaa täällä, mikä altaa se on 45 senttiä ylempänä kuin tämä meidän paalulaatan alapinta. Niin hetihän me nähdään, että missä se pykälä tapahtuu. Joo. Ja totta kai voidaan latailla lisää aina mielen mukaan. Mutta kaiken kaikkiaan on ollut hyvä laite käyttää. Kyllä, en ole päivääkään katunut. Se on hyvä kuulla. Ja mitenkä sitten, siinä on antureita on aika monessa paikkaa. Kyllä, niitä on joka niveleen onnistuttu laittamaan ja joka paikka reagoi silleen kun kuuluu ja se tieto saadaan mitä pyydetään. Ja laitteethan kun tullaan työmaalle niin usein kalibroidaan, niin miten esimerkiksi kauhan kalibrointi onnistuu tässä laitteessa? No tähän on tehty sellainen hieno järjestelmä, että mun ei tarvitse tietää hyttiä tullessaan mitään muuta kuin kauhan leveys tällä hetkellä. Että kone hoitaa kaiken lopun laskennan meidän puolesta. Että ainoastaan aletaan ottamaan tarkepisteitä. Ne on 5 kappaletta ainakin minulla henkilökohtaisesti halunnut. Että 5 tarkekohtaa otan, tai tarkepistettä otan, niin se kauha tai kone laskee itse sen kulman ja pituuden ja kaikki on pitänyt paikkansa tähän mennessä. Ja siitä kautta kalibroi itsensä ja tietyllä lailla se kalibrointihan on kuitenkin ehkä se tärkeä juttu tässä, että ollaan oikealla tasolla ja oikeassa. Ja kun se on tehty noin helpoksi, niin ei ole kynnystä kokeilla sitä, että pitääkö paikkansa. Aina on helppo mennä ja tarkistaa. Sun ei tarvitse lähteä jumppaamaan ulos ja ylös ja pystyy aina, jos siltä tuntuu, niin voi kokeilla tuolla, ollaanko oikealla kohtaa. Joo, se on langat ja rullamitat ja vatupassit voidaan unohtaa nyt. Mitäs sitten, jos hypätään tähän konemaailmaan, tämä Liebherrkin näyttää ainakin aika uudelta, ettei tämä hirveän vanha kone. No tämä on nyt kohta 600 tuntia ajettu, että me ollaan tällä rauhakselta ajeltu tuossa. No, kesällä tuli ja meillä on ihan, sanotaan näin, että tuore kalusto kautta linjan. Joo, ja näkyy hienosti ja tuttu väri täällä katukuvissa, niin tunnistaa hyvin, niin käyntikorttinahan nämä toimii tietyllä lailla myös. Kyllä, se on just näin. Ja että siinä on kuljettajalla myöskin sitten mielivirkeänä, että
Teillä on urakointia, muun muassa Mannerheimin tie on yksi teidän, niin onko se käynyt siellä tällä koneella vai onko siellä L5-osia töissä? L5-osia siellä on töissä tiettävästi yksi, ehkä kaksi nyt tällä hetkellä. Joo. Ja en ole mitään pahaa kuullut sielläkään sanottavan. No niin sanotusti pääkallon paikalla voidaan sanoa. Kyllä. Että tällä ei olla menty vielä sinne, että nyt ollaan niin kuin lähimpänä ydintä tässä tällä hetkellä. Että. Mutta tää oli kiva käydä ja nähdä vähän tuota L5-toimintaa, niin kiitoksia paljon Risto ja hyvät loppuvuodet ja joulut sulle. Kiitos samoin, kiitos.